Joo, tässä on taas joku vähän isotassuisempi mennyt. En mä tiedä, voisiko olla näätä. Ei näy. Kun se on tämmöstä hyppyloikkaa mennyttä se. Niin. Ja ne on ihan tuoreet jäljet. Nää on ihan tuoreet. Se voi olla, että olisi näätä, mutta on se myös mahdollista saukko. Ne on niin isoja ja samanlaisia, minä en oikein. Tuossa näkyy joku viiva, pikku, mutta siinä on niin pieni viiva tuossa välissä. Joo, no se on. Eikö se usein näy se häntä? No joo, mutta se on silloin kun se liukuu, niin siitä erottaa sitten, että se on saukko. Ja kynnet tuossa on, että enemmän uskoisin näätä. En tiedä. Ota oikein lähikuva, niin voi kotona koittaa katsoa tuota lumijälkikirjasta. Taas löytyi hauskat jäljet. Sieltä se on tullut tänne päin mennyt. Katsottiin ensin, että mikä se voi olla, että näin pitkät välit. Ennen kuin tajettiin, että joutsenhan se on ollut. Jäljet päätti, eli se on ollut sen kiitorata. Se on ottanut siitä vauhtia ja lähtenyt lentoon. Hauska juttu. No niin, meillä on tänään tämmönen rakkinen mukana. Eli ollaan menossa ottaa koukut pois, ei haluta nyt enää haukia. Ja katiska pannaan tuonne sulaan, jos tulisi vaikka ahvenia. Tietysti sinnekin menee haukia ja nekin syödään, että ei siinä mitään. Mutta nyt laitetaan ensimmäinen katiska vesille. Nyt vähän oksia sisään ensin. Kuustako ne pitäisi olla? Joo, ei se ole kuusta. Täällä on vaan mänty. Ihana nähdä avovettä. Täällä ole mitään. Älä niin paljon laita, ettei kalat mahdu. Joo, ei. Siinä olisi katiska. Joo. Oho, menen vielä vähän tänne päin. Se on siellä. Katsotaanpa mitä se sanoo. No niin, siinä on taas uusi jälkijata. Sieltä on koppelo tullut, sanoisin. Kävely yli tästä männiköstä toiseen. On kyllä hauska jälki. Joo. Luulen, että se on koppelo. Jos se olisi metso itse, niin ne olisi isommat vielä nuo jäljet. Ja tässähän niitä koppeloita elelee. Niin. Nyt näkyy hyvin, kun on tää tuore uusi lumi. Joo, näin on. Mutta tää on jo eilen kävellyt tähän lumeen, se on jo jäätynyt tuo jälki, että nämä ei ole niin tuoreet, mutta hyvin näkyy. Joo. Kyllä nyt on jälkiä taas, kun on tätä uutta lunta pinnassa. Kohta se kaikki sulaa ja sitten ei me nähdä mitään jällekin.
No niin, tässähän se oli se ensimmäinen koukku. Tai tää on se, joka meillä normaalisti on viimeisenä. Mutta se on nyt ensimmäinen, kun tullaan eri suunnasta, kun vietiin nuo katiskat. Katsotaanpa paljonko on jäässä. Ja nythän me vaan otetaan pois nämä koukut. Ei jaksa enää kalastella näillä. Ja taas löytyi jäljet. Voisiko tää nyt olla sitten supi? Ei ole niin helppo aina näistä jäljistä sanoa. Tää taas jälkikirjaa tutkia kotona. Numero 2. Ei ainakaan ole siimat ulkona. Ei oo, kun huono syötti. No niin, siinäpä jää korpeelle tai kotkalle. Ja tämä on viimeinen, eli numero 3. Joo, se on nyt sitten tää talvikalastus ohi, kun tämä nostetaan. Ei oo ketään täälläkään. Muuta kuin vanha syötti. Ei ole liikkunut enää tässä. Ja tämähän ei ole haukialuetta, missä nämä 2 viimeistä koukkua on. Onhan näihinkin tullut. Näissähän haettiin sitä madetta, kun näillä tienoilla saatiin viime vuonna made, mutta nyt ei onnistunut tällä kertaa. Ja madekeitto saamati. No, nyt on kevätkalastus sitten alkanut, kun pantiin nuo katiskat, tai 1 katiska vesille. Yleensähän on vasta siinä toukokuun loppupuolella saanut sitten verkot vietyä. Joo. Jääthän lähtee tässä yleensä siinä noin 20. päivä toukokuuta. Joo. Tuonne Sulaan saisi tietysti verkkoja ja meillähän on joskus ollut, mutta ei sielläkään ole tullut muuta kuin haukea ja sitähän ollaan nyt syöty riittävästi. Nyt pitäisi saada siika. Muuta. Joo, kohta siika. Ja ahventa tietysti, kutuahventa. Nyt pääsee niitä mätipalloja keittämään ja syömään. Nehän ne on hyviä. Ja siinä tulee monta kalaa syöty kerralla, kun syö semmoisen mätipallon. No niin, se oli siinä. Nyt lähdetään kotiin päin. Polttopuuhommi. Joo. No niin, tämmöiseen aamuun herättiin 4. päivä toukokuuta. Pieni lumimyräkkö. Näillä korkeuksillahan se talvi ei anna niin helposti periksi, vaan pinnistelee ihan loppuun asti. Oho. Lumi tulee oikein tuulen kanssa. Ja valtavat kinokset. Ja pystyykö kuvaamaan? Koitetaan. Melkoisen paljon lunta. Tuo on tietenkin vaan puuskissa kertynyttä. Huomenta. Huomenta. Ette tiedäkään, minkälainen lumimyräkkä siellä on ulkona. Niin. Aika muista. Missä teidän kuppi? Missä kuppi?
Tännekö ootte hautanut? Sielläkö se on iltaruoka haudattu? Tai astia on haudattu. Kohta tulee ruoka. Joo. Nyt ei ole terassikelit. On kuule terassi laitettu kiinni. Koitetaan huomenna uudestaan. Ne kyllä tykkää olla tuossa ikkunallisessa akvaariossa. Tämän ajattelin nyt sitten siivota ja tyhjentää nuo ankko ja vanhat pehkut pois ja laittaa tähän tomaatteja. Tässähän on melkein kuin pienoiskasvihuone. Pitää käyttää hyödyksi. Siellä on ykköshautoja. Sitten siellä on toisessakin on hautoja. Ja kolmannessa on hautoja. Toukokuun 4. päivä ja pitää ottaa tämmönen perinteinen toukokuun hiihto. Yleensä aina pystynyt menemään edes jonkun verran, ei ihan joka vuosi. – 26 vuotta on nyt asunut täällä Kuusamossa. Että sinä aikana. Tää on tosiaan nyt tullut yön aikana tämä lumi ja onhan tätä melkoisesti. Tässä on meidän tie. Se joutuu Jukka varmaan menemään vielä tänäänkin auraamaan. Eihän se ole varmaan kuukauteen aurannut traktorilla. Mutta siellä on kuitenkin tuo aura kiinni vielä, että sen puoleen pystyy menemään. Se on vähän jännittävää, kun ei ole mitään latua, että mihinkä kantoon sitä menee. No niin, nyt ajauduttiin ihan toisaalle. Toisaalta tämä on kaunista, ja onhan se kaunista, mutta tähän aikaan vuodesta niin sitä haluaisi jo mielellään olla kasvimaalla valmistelemassa penkkejä. Joskus sitä ajattelee, että olispa sitä nyt tuolla asuisi edelleen Etelä-Suomessa. En tiedä, olisiko siellä mahdollisuutta mitään kasvattaa, mutta olette aika onnekkaita, ketkä puutarhuroitte Etelä-Suomessa. Paitsi onhan sielläkin nyt paljon vitsauksia, kuivuutta ja kaiken maailman etanoita, niin ei ole mukavaa.
tultiin tähän järvelle. Mitä sanoit, onpa hyvä, ettei ole enää noita koukkuja pyytämässä. Tämähän olisi tietenkin ihan tämmönen ihanteellinen talvikalastussää. Eiköhän tämä riittänyt nyt. Mennäänpä kotiin lämpimään. Siellä on leivinuunissa tuleet, niin mieluummin sitä tällä säällä on siellä. Kuukauden päästä laitetaan tähän taas uimaraput ja uitikausi alkaa. Vaikka ei nyt siltä tunnu. Kyllä se juhannukseen mennessä on yleensä sitten jo lämpöjärvessä semmoinen 25 astettakin voi olla parhaimmillaan. Mutta ainakin se 20 astetta. Tämmöisellä talvisella hiihtoretkellä. Ja hyvää alkanutta viikkoa kaikille. Heippa! Tämän talven viimeiselle hiihtoretkelle.